Sä kuuntelet Rahanvastuu-podia. Mä olen Tiina Landau. Ja mä oon Mika Leskinen. Tää on meidän 12. jakso. Tänään meillä on aiheena vastuullisuus sijoittajasuhteissa, sijoittajan vaikutus yrityksiin ja ESG-palkitsemisessa. Raha, vastuu ja sijoittaminen. Oletko koskaan miettinyt rahan vaikutuksia kestävään tulevaisuuteen? Rahan vastuu podcast tuo keskustelun omia tulkintojaan ajankohtaisista ilmiöistä pitkän kokemuksen tuomalla perspektiivillä. Tavoitteenamme on inspiroida ajattelemaan rahan vaikutuksia kestävään tulevaisuuteen ja tuoda keskusteluun tolkkua. Rahan vastuu podcastin tarjoaa S-Pankki. Meillä on tänään vieraana Ulla Paajanen. Ullalla on parinkymmenen vuoden kokemus metsäteollisuudesta ja olet muun muassa johtanut siellä IR-toimintoa, sijoittajasuhteita ja nyt sä oot sitten syyskuussa Kreabilla aloittamassa IR-ESG-konsulttina. Sulla on mielenkiintoinen tausta ja mekin ollaan tehty parikymmentä vuotta melkein yhteistyötä, kun sijoittajana on toiminut, niin kertoisitko vähän itse omin sanoin historiaa ja sitten nykytilannetta? Joo. Kiitos Mika ja Tiina kutsusta tähän podiin. Tämä on asia, joka on lähellä mun sydäntä ja siksi on tosi kiva tulla tänne juttelemaan. Joo, eli mä oon ollut siis viimeiset parikymmentä vuotta metsäteollisuudessa ja sijoittajasuhteissa toimin siellä vetäjänä 12 vuotta ja sitä ennen sitten vastasin talousviestinnästä ja pörssitiedottamisesta. Sitten on aikaisemmin toiminut yhtiöissä, jotka on ollut elektroniikka- ja ohjelmistopuolella. Ja nyt sitten siirryn syyskuussa tosiaan konsultiksi ja tässä vaiheessa ura tuntuu siltä, että niin kuin haluaa tavallaan jakaa sen, mitä on oppinut ja olla avuksi uusille yhtiöille. Mutta metsäteollisuus oli äärettömän mielenkiintoinen paikka olla töissä. Mä muistan, kun mä aloitin siellä silloin vuonna 2002, niin mulla oli vähän semmoinen tunne, että mä tulin niin kuin kotiin. Että mä olen kasvanut maalla, mun lapsuuden koti on maalla ja mä oon vieläkin juuret sinne tosi tiukasti. Ja mulla on ollut siellä yksi biodiversiteettiprojekti esimerkiksi tänä keväänä siellä mun vanhassa lapsuuden kodissa. Ja sitten se on niin yhteiskunnallisesti merkittävä toimiala Suomessa ja käyttää uusiutuvaa raaka-ainetta ja nämä on tunnetusti ollut vuosisatoja jo kierrätetty nämä tuotteet, että niitä voi niinku uusio käyttää. Ja sitten puhumattakaan tietenkään puurakentamisessa, mikä on hiilinielu niin kauan kuin se puurakennus on toiminnassa ja sitten se voidaan purkaa ja käyttää uudestaan eri muodoissa. Ja sitten se on niin kuin tavallaan just tämä metsänhoito ja sen tapa, niin kuin millä niitä nieluja voidaan niin kuin kasvattaa tehokkaalla metsänhoidolla, mutta siinä siltikään ei niin kuin tätä biodiversiteettipuolta saa niin kuin unohtaa, että se metsien moninaisuus ja näiden korkean luontoarvon alueiden säästäminen ja niiden hyvinvoinnista vastaaminen on niin kuin tosi tärkeää. Että tavallaan jos me sitä luonto tuossa tuhotaan meidän vieressä, niin ei meilläkään ole niin kuin sitten elinmahdollisuuksia, että se täytyy niin kuin ymmärtää. No miten vastuullisuus ja ESG on tullut sun uralle mukaan, että milloin sä oot ekan kerran näitä miettinyt ja onko jotain, mistä nyt ajattelet eri tavalla kuin silloin ihan alkuaikoina? No se tuli silloin, kun mä aloitin Stora Ensolla 2002, niin se tuli niin kuin tavallaan siinä ihan heti. Että olisiko silloin 2002 lopulla tai 2003 alussa, niin mä kävin ensimmäisellä ESG Roadshowlla Lontoossa. Ja se oli tosi semmoinen ihana fiilis olla siellä, koska mä sain sellaisen kommentin, että mä sanon nyt tämän englanniksi, että you are working in the ultimate sustainable industry, eli juuri tämän uusiutuvan luonnonvaran takia. Ja mä oon nähnyt tavallaan sen muutoksen, mikä tässä on niin kuin tapahtunut ja 20 vuoden aikana, että silloin se oli ehkä enemmänkin sellaista niin kuin riskien hallintaa ja mietittiin sitä, että millä tavalla niin kuin nämä ESG-asiat katsottaisiin, niin kuin, että riskit eivät laukea ja ne olisi niin kuin kontrollissa. Mutta sitten
voisin sanoa, että no ehkä 10 vuotta sitten se rupesi tulemaan sillä, että se täytyy niin kuin saada siihen, varsinkin tämän tyyppisessä metsäteollisuusyrityksessä, niin kuin se strategian keskiöön. Miten se niin kuin voidaan ajatella, että minkälainen mahdollisuus se on niin kuin liiketoiminta ja tuotteiden kautta. Eli juuri nämä uusiutuvat pakkaukset, puurakentaminen, nämä hiilinielusta keskustelu. No, metsänhoidostahan on keskusteltu aina ja kiivaasti suurella tunteella. Jokaisella on oma mielipiteensä. Nimenomaan. Siinä on monia mielipiteitä ja monia tapoja, niin kuin, että miten sitä pitäisi hoitaa. Mutta sitten nämä uudet tuotteet ja sitten tietenkin puhumattakaan niistä tulevaisuuden tuotteista, että sä voit tehdä niin kuin akkuja puuraaka-aineista ja lääkkeitä ja muita. Et siis, niin kuin, se on ihan mieletön mahdollisuus, mutta onhan metsä ollut tavallaan suomalaisille niin kuin sellainen sielunmaisema ja koti ja kirkko aina. Että sieltä on niin kuin haettu turvaa, sieltä on haettu parannuslääkkeitä jo aikaisemminkin ja että sillä on hirveän suuri niin kuin merkitys meille. Ja mä muistan silloin uran alkuaikoina, kun oli tosi paljon keskustelua niin kuin Keski-Euroopassa asiakkaiden ja yleisen mielipiteen kanssa, että metsiä ei saisi hakata, niin nämä argumentit tulee semmoisista maista, joilta ne metsät on hakattu keskiajalla. Ja sitten joku englanninkin New Forest, niin se tammimetsä on hakattu sieltä keskiajalla. Että ei se pensaikko, mikä siellä nyt on ja muutama tammi siellä täällä, niin ei se ole niin kuin se, mitä se alun perin oli. Ja he eivät niin kuin ymmärtäneet sitä silloin, ehkä osittain ei tänäänkään, että kyllä me välitetään omista metsistämme ja me halutaan, että ne kasvaa ja voivat hyvin. Ja niillä on positiivinen sosiaalinen vaikutus työn kautta, mutta tietysti vapaa-ajan kautta ja kaikkea muuta. Että he niin kuin ei ehkä ihan ymmärrä sitä voimakasta luontosuhdetta ja metsäsuhdetta, mikä meillä suomalaisilla on. Joo. Sä mainitsit tuossa alussa, sulla on biodiversiteettiprojekti. Kerrotko tästä mielenkiintoisesta projektista vähän joo, meille? Joo, mielelläni. Se on ollut mun tämän kesän projekti ja se alkoi nyt tänä kesänä ja tulee olemaan seuraavat 5 vuotta. Tämä on hyvä, kun sä sanoit tämän biodiversiteettiprojektin, koska se on periaatteessa aika arkipäiväistä toimintaa ja sitä on aina oikeasti tietyllä tavalla tehty, mutta se on nyt sitten jollakin tavalla unohtunut meiltä, mutta tämä meidän projekti on sellainen, että siellä on niin kuin, tässä mun lapsuuden kodissa on, se on rannalla, järven rannalla, ja siinä on tämmöisiä niin kuin laitumia, jotka on osittain semmoisia rantaniittyjä ja lehtoja. Ja siinä on tämmöinen yksityinen metsosuojelualue ollut jo 10 vuotta, ja se on sellainen saari, jossa on tosi vankka niin kuin vanha puusto. Ja se on sitten tullut niemeksi, että se on kuroutunut niin kuin siihen mantereeseen kiinni. Ja siinä mantereen kohdalla on sitten lehtoja. Ja ne lehdot oli, niin kun niitä ei ollut laidunnettu 20 vuoteen, siinä oli ollut sitten hevosia aikaisemmin, jotka oli pitänyt sen jollakin tavalla puhtaana. Niin se tavallaan se niiden lehtojen luonnollinen kasvusto kärsi siinä. Ja me ELY-keskuksen kanssa sitten viime vuonna ruvettiin suunnittelemaan sitä ja etsittiin siihen tällainen ylämaan karjan kasvattaja, joka toi karjansa sitten sinne laitumelle ja ne rupesi niin kuin syömään sitä sellaista kasvustoa, joka sinne ei niin kuin kuulu, että se niin kuin ne pääsisi ne alkuperäisen kasvusto sieltä ylös. Ja siellä oli myös vieraslaji ja se vieraslaji piti niin kuin hävittää. Ja tämä ylämaan karja on sellainen, että se syö tosi paljon kaikkea ja se ei ole niin sellainen, että se valitsisi, mitä se syö. Ja se onkin todellakin, ne kulkee se karjasin koko ajan syö ja kulkee ja sitten ne märehtii. Et se on kyllä hurjaa toimintaa, että siinä on ihan meno niin kuin päällä. Mutta sen verran mun täytyy sanoa, että silloin kun siellä aloitettiin tämä projekti, niin siinä oli, niin kuin monelle stakeholder-ryhmällä tämä monelle niin kuin positiivinen vaikutus. Eli tämä nuori karjankasvattaja sai itselleen laidunta. Sitten ELY-keskus sai tämmöisen kohteen, missä se voi niin kuin luonnon monimuotoisuutta tukea. Ja se on ELY-keskuksen biologi, joka niin kuin on tukena ja myös katsoo, että niitä tuloksia syntyy siitä projektista. No sitten se vietän vieraslajin pois, joka on erittäin tärkeää, ja sitten se niin kuin tätä vanhaa kulttuurimaisemaa hoitaa. Okay.
Että se on tosiaan ollut tosi kiva projekti. Se on alkuvaiheessa, mutta tällä hetkellä näyttää tosi hyvälle. Mutta ehkä ensi vuonna sinne pitää tulla hieman aikaisemmin ja karjasin ehkä viikkoa paria aikaisemmin ja mahdollisesti muutama yksilö enemmän. Okei, kuulostaa mielenkiintoista. Niin, joo. Se oli sitä. Tosi konkreettista. Sitten voitaisiin mennä takaisin abstraktille tasolle. Eli puhuu siitä sijoittajasuhteesta, ja nämä on ne merkit, missä mekin ollaan tavattu ensimmäistä kertaa, ilmeisesti Mikankin kanssa samassa merkeissä, mutta en ole ainakaan itse siellä IR-stä käsi ollut siellä puolella pöytää, niin olisi ihan kiinnostavaa tietää, että miten sä sen näet, että mikä se on se sijoittajasuhteiden rooli yrityksessä, että mistä ne oikein tulee ne agendat, että mitä siellä tehdään ja minkä takia? No sijoittajasuhteessa, jos olet isossa yhtiössä töissä ja sä hoidat pelkästään niitä sijoittajia kontakteja ja sitten tuot niin kuin tavallaan sitä sijoittajien palautetta yhtiön johdolle ja hallitukselle, niin silloin siellä on niin kuin se koko yhtiön strategia ja toiminnot niin kuin agendalla. Totta kai sitten kun sä menet niin kuin tämmöisiin detaljoihin tapaamiseen, niin sä otat asiantuntijan mukaan, joka kertoo jostakin ESG-ilmiöistä ja miten se on niin kuin hoidettu ja mitä ne prosessit on ja muut, mutta monta kertaa, jos olet tämmöisessä geneerisessä tapaamisessa, niin sun täytyy todella opetella ne asiat ja ymmärtää, että mitä siellä niin kuin tapahtuu ja miten asioihin niin kuin vastataan. Ja sitten, jos tulee joku kriisitilanne, niin silloin tavallaan välttämättä täytyy ymmärtää, että mitä siellä on niin kuin tapahtunut, miten se on hoidettu, miten se tullaan hoitamaan. Et siinä ei niin kuin ole hirveästi aikaa, niin kuin, että täytyy olla tosi hyvin perillä sit asiasta, koska ei ole niin kuin aikaa siinä vaiheessa ruveta opettelemaan niitä. Aivan. Et se täytyy niin kuin osata vastata siihen. Sitten kun sä oot matkoilla, niin eihän sä välttämättä pysty niin kuin saamaan sitä asiantuntijaa siihen mukaan, niin se täytyy niin kuin tosi syvällisesti ymmärtää niitä ja osata ne. Mutta tuossa tollaisessa niin kuin yhtiössä, niin se on kyllä niin, että siis kaikki liiketoiminta-alueet täytyy osata, strategia tietenkin erittäin syvällisesti, ESG. Ei ole niin kuin sellaista, mitä sä voisit sanoa, että tätä mä en niin kuin opettele tai että tähän mä en niin kuin vastaa tai jotain. Luvutkin pitää olla aika hyvin hallussa. Kyllä, kyllä. Sekä ESG-indikaattorit että niin kuin ne taloudelliset aivan, luvut. Aivan. Onko välillä tapaatte sijoittajia pelkästään IR:nä, välillä on CFO tai talousjohtaja, rahoitusjohtaja ja toimitusjohtaja mukana ja välillä on sitten vielä joku niin kuin asiantuntija, spesialisti sitten, että kaikki on niin kuin mahdollista. Eli teille annetaan tavallaan aika iso valtuus, te olette puhumassa johdon suulla monesti ilman, että johto on, tai muu johto on sitten edes paikalla, että se on aika vastuullinen tehtävä. Kyllä, mutta tässä meidän Code of Conductissa Stora Ensossa oli silloin, että IR on niin kuin yhtiön spokesperson. Aivan. Eli että se oli niin kuin määritelty niin, siellä. Niin. Ja mä oon kirjoittanut yhtiölle siis silloin ehkä 2004-2005, kun Tukholman pörssi vaati sitä, että mikä on meidän niin kuin disclosure policy. Mä tein sen ensimmäisen version silloin, missä juuri määritellään ne vastuut ja niin kuin tapa niin kuin julkaista asioita. Sehän on tietenkin kehittynyt näinä aikoina, että se on mennyt eteenpäin. Ja se on tullut sitten osittain osaksi niin kuin tätä code of conductia. Ja sitten myös täytyy niin kuin ymmärtää hyvin tarkasti sisäpiirisäännökset ja ymmärtää ne implikaatiot, että niin kuin mikä on se raja, mihin sä voit niin kuin puhua ja mistä sä voit kertoa. Niin miten se menee, että tavallaan joskushan sijoittaja halutaan kuitenkin ottaa sit siihen sisäpiiriin, että millaisessa tilanteessa se sitten, että jos annetaan tavallaan sisäpiiritietoon, niin sittenhän rekisteröidään se asia, niin onko se, miten harvinaista, että sellainen on tarpeen? Se on hyvin harvinaista, kyllä. Että se täytyy olla niin kuin joku tämmöinen yhtiön omistajia koskeva esimerkiksi transaktio, jossa niin kuin tehdään sisäpiiriläinen. Ja sitten joskushan voi omistajan edustaja olla niin kuin hallituksen jäsen, jos hän tulee sisäpiiriläiseksi sen kautta. Mutta kyllä se niin kuin on tämmöisissä isoissa prosesseissa, niin jos se koskee, jos se on niin kuin tavallaan omistajan päätettävä se asia, niin silloinhan sen omistajan täytyy niin kuin olla siinä sisäpiirissä mukana. Ja sitten
on ollut myös sellaisia, kun mä olen tehtaiden lopetuksissa, niin ammattiyhdistysliikkeeltä on tavallaan niin kysytty sitä, että haluaako he tulla niin sisäpiiriläiseksi tietää, niin ymmärtää tämän tapauksen niin syvällisesti. Ja sitten se on ollut heidän valinta, mitä he tekee. Joo, mistä varmaan voi vastaavasti myös valita vai ei? Mutta sitten täytyy myös muistaa se, että kaikkia osakkeenomistajia täytyy kohdella niin samalla tavoin, että kukaan ei mene toisen niin kuin edelle. Että sen takia se on hyvin, hyvin harvinaista, että ei niin kuin voi, että se menee niin kuin hallituksen kautta ja sitten hallituksen täytyy niin kuin konsultoida omistajia. Niin, joskus sijoittajan saadaan tietysti lähestymisiä, jos vaikka osakeanti on lähestymässä, että haluatteko. Haluatteko kuulla? Ja joo, siinä vaiheessa sitten joko sanoo kyllä tai ei, jos on kyllä, niin sitten kirjataan joka päässä erilaisiin faileihin ja kaupankäynti on luonnollisesti sitten seis siltä osin. Että joo, sitähän se tarkoittaa, että sen takia varmaankaan niin kuin sijoittajan ei kannata kauhean usein niin kuin ryhtyä sinne, se on just koska näin. Ei silloin voi tehdä sitä kauppaa. Ei kuitenkaan etukäteen välttämättä tiedä, että kuinka pitkä se periodi tulee olemaan. Niin, kyllä. Olemaan sitten vielä. Että. Mutta mun mielestä nämä uudet, tai en uudet enää, mutta ne uudistuneet sisäpiirisäännökset ja tämä kategorisointi näissä pörssitiedotteissa, niin sehän niin kuin tavallaan nopeutti sitä niin kuin sen julkaisuaikataulua, että tavallaan se hanke ei voi olla, niin kuin, että siihen pitää hakea sitten lykkäys, jos se pitää niin kuin pitkään sisäpiirinläistä. Muutenhan se pitää niin kuin ilmoittaa heti kun aivan, se on niin kuin tapahtunut. Et siinä on niin kuin tavallaan se aika vähän lyhentynyt niin kuin aikaisempiin vuosiin verrattuna. Joo. Pitäisikö tässä vaiheessa, jatketaan kohta tällä perus IIR-jutuilla, mutta puhuu kaupankäynnistä. Elikkä voisitko kertoa, minkälainen on semmoinen ehkä tyypillinen järjestely, mitenkä yrityksen johtohenkilöt saa käydä kauppaa oman yhtiön tai yhtiön, jossa on töissä, niin liikkeeseen laskemilla arvopapereilla. Tässä on ollut vähän julkisuudessakin tapauksia viime aikoina, niin ajattelisin, että sitä on aika tarkkaan säännelty, mitä voi tehdä. No siis sisäpiiritietohan ei saa käyttää oman eikä kolmannen osapuolen hyväksi. Eli se on niin kuin se selvästi määritelty. Sitten se prosessi, mikä tämmöisissä isoissa yhtiöissä on, pienissäkin täytyy olla, jos ovat listattuja, niin on se, että siellä on tämä aika niin kuin ennen osavuosikatsausta tai koko vuoden tuloksen julkistamista, milloin on niin kuin tämmöinen closed period, milloin ei tavata sijoittajia eikä lehdistöä ja sitten kaupankäyntiä ei saa harjoittaa. No sitten täytyy tietenkin yhtiön johdon olla selvillä siitä, että ei ole missään sisäpiirissä mukana. Ja silloinhan sisäpiirihän tarkoittaa sitä, että sillä on vaikutusta yhtiön osakkeen arvoon. Potentiaalisesti. Joo, potentiaalisesti. Joo. Ja niin tietenkään silloin ei missään tapauksessa saa käydä. Ja sitten se on, niin kun, jos ei ole näissä missään sisäpiirilistalla tai sisäpiirissä mukana, niin sitten tuloksen jälkeen, niin vuorokausi sen jälkeen, niin sitten voi tehdä sitä kauppaa. Silloin on niin ikkuna auki kaupankäynnille. Ikkuna auki kaupankäynnille. Joo. Mutta mä oon itse ollut aivan äärettömän varovainen siinä, että mä en juurikaan käytä niin kuin tee kauppaa sillä yhtiöllä, missä mä olen töissä. Mulla on ainoa se, että mulla oli semmoinen isompi hankinta, mihin mä tarvitsin rahaa, niin silloin mä kerran myin. Joo, aivan. Joo, se on varmaan asia, missä ei kannata riskejä ottaa. Kyllä. Niin ja sitten toisaalta mä oon ainakin ollut sellainen, että mä oon ollut sellaisessa yhtiössä töissä, johon mä oon uskonut, että ei mulla ole mitään haluakaan niin kuin myydä. Joo, kyllä. No mites sitten, jos mennään takaisin tuohon IR-tehtäviin, niin kuin usein esimerkiksi tyypillistä isoa sijoittajaa tavataan? No se myös riippuu vähän siitä sijoittajasta itsestäänkin. Että niin kuin sijoitusstrategiasta, tiedon tarpeesta, mutta jos on semmoinen aktiivinen iso sijoittaja, niin jotkin haluaa tavata kerran kvartaalissa, sitten jotkut, jos on niin kuin siis tällainen
vaikka arvosijoittaja pitkäaikainen, pitää jopa 50 vuotta omistaa, niin ne on ehkä kerran vuodessa haluaa tavata. Aivan. Pitääkö niitä jotenkin, tai miten niitä priorisoidaan, että kuka sijoittaja otetaan vastaan, tai kenet, niin kuin, tavataanko ketä tahansa instituutiosijoittaja 4 kertaa vuodessa se haluaa, vai miten se päätetään, että kelle annetaan aikaa? Joo, no totta kai isot omistajat niin kun saa aikaa. Sitten tietysti se riippuu siitä, kenen aikaa he saavat. Mm. Että mä kun olin IR:ssä ja se oli mun ainoa työ, niin mä olin kyllä hyvin paljon niin kun saatavilla keskusteluihin. Mm. Mutta sitten tietenkin isot omistajat haluaa tavata ehkä toimitusjohtaja kerran vuodessa ja sitten talousjohtaja kerran kvartaalissa tai näin. Mutta sittenhän se on myös niin, että tähän työhön kuuluu se, että esimerkiksi jos sulla on ollut vaikka joku iso instituutio omistajana ja he ovat sitten myyneet tai vähentäneet sitä omistusta, niin sitten tietysti halutaan mennä tapaamaan ja keskustelemaan ja kertomaan, että missä yhtiö tällä hetkellä menee ja että he ymmärtää sitten, että mikä on se tämän hetken tilanne. Okei, eli onko se tavoite silloin siis houkutella niitä sijoittajia sijoittaa lisää vai mikä no tavallaan joo, tai se, että siis, että tuota, IR:n tehtävähän on pitää yhtiön osake likviidinä ja valmistaa se, että kaikki tieto, jolla on vaikutus osakkeen arvoon, on kaikkien saatavilla samanaikaisesti markkinoilla. Joo. Ja silloinhan se tavallaan se että sä oot niinku proaktiivinen, jos sä oot vaikka joku iso kansainvälinen fundi, jolla on paljon generalisti niinku salkunhoitajia, niin kyllähän he niinku tarvitsee sitten enemmän tietoa kuin joku joka on niinku tavallaan vaikka uusiutuviin pakkauksiin sijoittava tai joku tällainen, että siellä on sijoittajathan, niin kuin itse tiedätte, on erittäin, erittäin heterogeenisiä, että siellähän on hyvin erilaisella niin kuin strategialla ja erilaisella, miten paljon aikaa niin kuin käyttää eri yhtiöihin. Ja semmoista tässä ESG:ssä tulee äärimmäisen hyvin niin kuin esille se, että on isoja sijoittajia, esimerkiksi vaikka nyt kotimaisia sijoittajia, jotka tuntee jopa ESG-puolen niin kuin todella hyvin. Mutta sitten on sellaisia, jotka niin kuin haluaa kuitenkin ehkä katsoa, että niin kuin, onko tässä niin kuin, onko tässä riskit hallinnassa, ja he käyttää niin kuin tällaisia kansainvälisiä tuuleja tai tämmöisiä erilaisia palveluja, joilla he yrittää niin kuin laittaa nämä eri yhtiöt niin kuin kategorisoida ja ymmärtää se, että kuka on parempi kuin toinen tai kuka on huonompi ja onko siellä riskejä ja muuta. Ja tässä on nyt sellainen asia, että tämä on ollut aikamoinen villilänsi, koska siellä ei ole ollut niin kuin sellaista yhtä kansainvälistä raportointijärjestelmää, jossa ne yhtiöt raportoisi asiat samalla tavalla. Ja nythän se on tässä syntymässä tämän IFR:stä ISSB:n kautta, ja se perustuu aika pitkälle tähän Sustainable Accounting Standard Boardin, eli SASBin työhön. He ovat viime vuonna tuossa ilmastokonferenssissahan he julkaisi sen, että he menevät niin kuin yhteen samaksi organisaatiosta. Ja nyt siellä on niin kuin tulossa se sääntely, jossa niin kuin sijoittajat on ensisijainen kohderyhmä. Ja mun on taas hyvin vaikea niin kuin nähdä sellaista, että olisi joku toinen raportointijärjestelmä, joka palvelisi jotain toista kohderyhmää, koska kyllä ne sitten, kun se raportointi saadaan niin kuin hyväksi, niin kyllä sijoittajat käyttää mitä vaan informaatiota, mitä ne vaan saa. Aivan. Että tällaista ei ole niin kuin mun mielestä sitä, mä voin käsittää, että olisi jotain sellaista, mitä ESG-sijoittaja ei haluaisi tietää. Joo. Onko jotain sellaista erityistä, mitä ne ESG-sijoittajat sitten kysyy, verrattuna sellaiseen, mitä yritys itse proaktiivisesti tulee mieleen tai katsoo niin kuin tärkeäksi kertoa, niin onko se joku sellainen ero, että mitä kysytään, mitä itse esitellään? Jos mä menisin vielä yhden askeleen taaksepäin niihin raportointijärjestelmiin, koska mun mielestä se on erittäin tärkeä, että se raportointijärjestelmä, mikä tulee, niin siinä on niin kuin eri niin kuin vaatimukset eri toimialoille. Ja sitten yhtiö voi niin kuin katsoa, mikä toimiala, niin kuin, että tietysti jos on tämmöinen, jos on vaikka monta divisioonaa ja erilaisia bisneksiä, niin ne voi niin kuin katsoa, että mitkä kaikki toimialat kannattaa raportoida ja millä tavalla se raportoidaan.
Mutta toi niin kuin ehkä tietyllä tavalla auttaa sen tuohon vastaus tietyllä tavalla tuohon, mitä sä kysyit, että kun se yhtiö niin kuin tuntee sen toimia itsensä niin hyvin ja kilpailijat, vaikka ne eri divisioonille, niin se pystyy niin kuin näkemään, mikä on sitä relevanttia. Se varmasti auttaa tulevaisuudessa ESG-sijoittajaa myös niin kuin, niihin oikeisiin painopisteisiin keskittymään. Ja sitten tavallaan se, että mitä sä mittaat, niin sitähän sä saat. Eli sen raportoinnin pitäisi olla oikein, että se ei niin kuin vie väärään sitä yhtiönkin työtä. Mm. Että se ei niin kuin johda sitä sisäistä työtä harhaan. Joo, on se tosi vaikeaa tässä itse, kun on puolelta toiselle hyppinyt, niin tavallaan se, että portfoliosijoittajanahan sä et vaan tunne jokaista toimialaa, jokaista yritystä. Ja vaikka olisi keskityt tiettyyn toimialaan, niin sitten jossa yrityksessä itse niin tietää ne kaikki. Tai tuntee tavallaan paremmin, mutta sitten tietenkin taas sit se, että en tiedä tuleeko siinä sellaista, että mitä yritys kuitenkaan sitten niin kuin katsoo tarpeeksi kertoa, että se kuitenkin voi olla sijoittelu joku pointti, miksi se haluaa ehkä sitten tietää jostain muusta asiasta kuin mistä yritys on tullut raportoinnissa. Joo, mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Kyllähän totta kai sijoittaja, ESG-sijoittaja voi niin kuin tavallaan auttaa yhtiötä sillä tavalla, että koska se sijoittaja niin kuin pyrkii katsomaan monia yhtiöitä ja monia toimialoja. Että se saattaa kysyä sellaista, joka ehkä ensin ei tunnu niin kuin relevantilta, mutta sitten kun sitä pohtii vähän kauemmin, niin se sanoo, että voihan tämäkin olla. Ja mun mielestä yksi tämmöinen iso teema, niin oli esimerkiksi vesi, että kun me niin kuin koettiin se, että kun me otetaan metsäteollisuudessa vesi tehtaalle, niin sitten se päästetään takaisin luontoon puhdistettuna. Ja se on jossakin maissa, esimerkiksi Kiinassa, voi olla niin kuin puhtaampaa se vesi, kun se menee sitten sinne jokeen, kun se otetaan sieltä joesta. Mutta sitten, että niin kuin tavallaan se tapa, millä sitä vettä niin kuin mitattiin, niin ei ollut niin kuin relevantti, koska se oli sama tapa vaikka Coca-Colalle ja metsäteollisuudelle. Mutta sitten nyt kun on tämä, nytkin me tässä elokuussa Suomessa eletään tällaista erikoista kesää, että pimeät illat ja kostean kuuma ilma, ettei missä maassa on, niin sitten kyllä mä muistan sitten, se tuli ihan osavuosi katsauksessa muutamia vuosia sitten, että Etelä-Ruotsissa niin oli niin kuiva, että veden pinta laski, että tehdas joutui vähän aikaa seisomaan, joka vaikuttui sitten osavuositulokseenkin. Ja se mainittiin ihan niin kuin osavuosikatsauksessa syynä siihen, että minkä takia se laski se tulos. Joo, kyllähän noi on tullut aika paljon relevanteimmaksi näiden ääriilmiöiden kautta. Käsittääkseni esimerkiksi Ranskassa on ollut energiantuotannossa ongelmia ja tiedetään, että Reinillä ei kivihiili kulkenut vähän aika sitten, nyt kulkee kun sato paljon, mutta muistan, tässä on hauskoja tilanteita vuosien varrelta, kerran tapasin, tästä on varmaan 15 vuotta aikaa, kemian alan yhtiö ja kysyin heidän veden käytöstään ja onko sitä arvioitu, että onko se heille kuin kriittinen näin, niin sain lähinnä hölmistyneitä katseita ja ivallista hymyä perään, että no ei ole mietitty. Vaikka saattoi olla, että yrityksen omiin tuotteisiin kuului myös kemikaalit, jotka liittyi veteen, paljastamatta sen enempää. Saattoi olla strategian keskiössä näin äkkiseltään katsottuna. Mutta se oli sitä aikaa, että nyt ei varmasti tulisi samantyyppistä reaktiota enää. Mä olisin halunnut vielä tietää, havainnut suomalaista sijoittajakeskustelua, kun seuraa, niin ainakin joidenkin yritysten IR on myös lähtenyt vähän enemmän palvelemaan piensijoittajia. Se on ehkä osittain, uskon, että se on tullut jäädäkseen, tai kysyn sultakin mielipidettä siihen, mutta se on osittain varmaan tulos kuumentuneesta sijoitusmarkkinasta, joka meillä vallitsi monta vuotta, mutta miten sä näet sen, onko sijoittajasuhteilla intoa, halua, tarvetta palvella myös piensijoittajia ja miten se sitten eroaa ehkä instituutioista? Jos olisit kysynyt multa 15 vuotta sitten, mun vastaus olisi ollut eri kuin nyt. Ja mä luulen, että minkä takia mun vastaus on nyt eri, on sen takia, että teknologia on kehittynyt. Ne piensijoittajat on niin kuin helpompi tavoittaa nyt, niin vaikka tämän podin kautta ja tämän podcastin kautta. Ja sitten sit myös se, että niin kuin mun mielestä tämä, että jos aina pitää niin kuin nähdä joku hopeareunus ikävissä asioissa, niin tästä
varmasti tästä koronastakin tulee erityyppisiä ilmiöitä. Ja yksi on se, että se varmaankin yhtiökokouskäytäntöjä muuttaa niin kuin semmoiseen demokraattisempaan suuntaan. Että tavallaan, jos sä oot suomalainen yhtiö, niin sähän olet velvoitettu pitämään Suomessa se yhtiökokouksen. Mm. Tai siis sehän yhtiöjärjestyksessä niin kuin mainitaan. Niin, niin nyt sitten se voidaan niin kuin sitä osallistumista ja niihin yhtiökokouksiin laajentaa ja nimenomaan just kaikkia teknologiaa varmaankin tulee sit siihen, että näitä äänestyksiä ja muita on niin kuin helpompi toimittaa. Eli mun mielestä se niin kuin tulee helpommin tavoitettavaksi ne yksityissijoittajat. Ja sitten varmaankin on sellaisia yhtiöitä, joilla on pienempi niin kuin markkina-arvo, jolle se niin kuin yksityissijoittajien käyttäytyminen on niin kuin suurempi merkitys sen arvon määrityksessä. Aivan. Niin heille se on niin kuin vielä suurempi asia. Et sitten tavallaan, kun jos sulla on niin kuin korkea markkina-arvo, niin se yksityissijoittajan merkitys on niin kuin vähäisempi. Joo. Joo. Voiko sitten jotain päätellä sitten? Mietin vaan tuolla niin kuin sit sijoittajana, yksityissijoittajana, että jos siellä on paljon yksityissijoittajia verrattuna, että siellä on niitä isoja instituutioita mukana, niin kertooko se jotain sit siitä yhtiöstä? No, mä nyt tietysti olin yhtiössä, joka oli 700 vuotta vanha ja ollut pörssissä niin kuin reilusti yli 100 vuotta, niin siellähän oli hyvin paljon yksityissijoittajia molemmissa maissa. Ja ne oli niin kuin perittyjä varmasti osittain ne osakkeet ja muut, niin totta kai he ovat omistajia ja heille just nimenomaan yhtiökokouksen ympärillä pitää pystyä palvelemaan hyvin. Ja, mutta sitten kaikki nämä, että kaikki materiaalit on saatavilla webissä ja muuta. Ja sit näissä instituutiosijoittajien tapaamisissahan ei oikeasti puhuta yhtään enempää kuin mitä on julkistettu. Niin, just näin. Ja materiaalit löytyy niistä tapaamisistakin aika usein se peruslaidit sieltä sivuilta nykyään. Tai jo pidemmän aikaa, mutta ehkä ihan 2000-luvun alussa ei löytynyt. Mutta silloin oli lainsäädäntökin niin, erilainen. Joo, että se on niin kuin muuttunut. Joo, kyllä. Muuttunut ja jos instituutiosijoittajalla on ollut joskus informaatioetu, niin nykyään se informaatioetu perustuu sitten vain ainoastaan omaan analyysiin ja omiin johtopäätöksiin, joka perustuu samalle tiedolle, joka on kaikkien käytössä. Nimenomaan. Ja sitten siinä on vielä sekin, että jos sinä saisit jotain sellaista tietoa, niin sitä ei voi käyttää. Juuri näin. Tämä kuulostaa nyt hirveän lepposalta, mutta ainahan yritysten arki on ihan näin lepposaa, niin kuin kaikki tiedämme. Mitäs sitten, jos tulee niin kuin kriisi ja monestihan vastuullisuuskin kriisi voi olla, että mistä tietää olevansa kriisissä, miten sellaisen voi välttää, miten sieltä pääsee pois ja muita tällaisia helppoja. Eikö kriisin määritelmä on se, että se on yllätyksellinen ja niin kuin siihen niin kuin tavallaan se on yllätyksellinen ja niin kuin ennalta arvaamaton. Mutta kriisiin voi sillä tavalla kyllä varustautua, että tekee tietysti kriisiviestintäsuunnitelman, katsoo, minkälaisia ne eri skenaariot on, että minkälaisia ne kriisit voisi olla ja mitkä siinä on mahdolliset niin kuin loppupäätelmät niissä skenaarioissa. Sitten tekee tiettyjä materiaalia jo valmiiksi etukäteen. Ja ehkä niin kuin tavallaan ESG-puolella niin tietysti kaikkein parasta on, että ne asiat niin kuin hoidetaan niin hyvin, että sellaista ei tapahdu. Mutta toinen on sitten semmoinenkin, että jos on nyt yrityskauppa, niin yrityskaupassahan täytyy olla niin kuin just kaikki materiaalit jo aika varhaisessa vaiheessa jonkinlaisessa kunnossa, että jos tulee niin kuin vuoto ja joutuu jotain, niin kuin pitää ymmärtää, että jos jotain tapahtuu, että miten siihen niin kuin reagoi ja osa vastata ja kuka on spokesperson ja niin poispäin. Mutta nimenomaan tässä ESG-puolessa on se, että se riippuu hyvin paljon myös siitä, että minkä tyyppisellä markkinalla sä toimit. Että onko se niin kuin korkean riskin markkina. Niin kuin just tämä Ukrainan sota, niin kyllähän se oli kamala maariski niin kuin laukesi siinä. Tällaisia niin kuin valitettavasti tapahtuu. Mutta tuollaisessa normaalissa ESG-työssä esimerkiksi just plantaasien kohdalla tai ihmisoikeusasioissa ja muissa, niin siinähän vaan niin kuin se hyvä perustyö, niin se on niin kuin se paras riskinhallitsija. Aivan. Ja tietenkin siitä viestiminen ja sitten semmoinen avoimuus ja sitten sellainen niin kuin proaktiivisuus ja sellainen puhua asioista niin kuin että kaikki tietää, että tällainen tämä on
ja sitten sä voit päättää, että sopiiko se sun portfolio vai ei. Joo, just näin. Pystytkö sanoa jotain mieleenpainuvia hetkiä sun IR-uran vaiheelta? Joko yksityiskohtaisesti tai yleisesti, miten ymmärrän, että ei voi kaikkea kertoa, mutta onko jotain sellaisia juttuja, mitä on jäänyt sun mieleen, joko positiivisesti tai negatiivisesti, jännänä tapahtumana tai muuta? Siis tämähän on tosi kiva työ, että siis tässä todellakin on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, että siinä mielessä täytyy olla niin kuin kiitollinen, että sitä saanut niin pitkään tehdä. Mutta ehkä sellainen, joka on ihan julkinen asia, mikä mulle jäi niin kuin mieleen, että vuoden 2014 yhtiökokouksessa niin siellä käsiteltiin siellä yhtiökokouksessa tämmöistä ESG-kriisiä ja sen hoitamista. Ja sitten siellä oli tällainen ruotsalainen ESG-sijoittaja, iso fundi ja heidän ESG-johtaja, joka sitten siellä erityyppisiä hektisiä keskusteluja käytiin, ja sitten hän otti puheenvuoroja ja sanoi kaikkia asioita, mutta yhden asian se oli sydäntä lämmitti, että mä muistan, että varmasti loppuelämäni, niin hän sitten nousi ja sanoi, että juu, että olen edellisen puhujan kanssa samaa mieltä, mutta haluaisin kertoa, että sijoittajasuhteet on hoidettu hyvin tämän kriisin aikana. Okei, no niin, positiivinen palaute. No se oli kyllä, ja se oli ihan julkista tietoa, että mä en tarvitse mitään salaisuuksia kyllä, kertoa. Kyllä. Hienoa. Mites, voitaisiin varmaan siirtyä vähän eteenpäin tuossa. Sähän kuuntelet Rahavastuu-podcastia ja mielellään kuullaan, luetaan keskustelua sosiaalisessa mediassa hashtagillä rahanvastuu. Ja puhutaan sitten vähän sijoittajien vaikutuksesta yritykseen. Miten se nyt on, kun me mennään tapaamaan yritystä ja me kysellään kysymyksiä, vaikka ESG-kysymyksiä, joita siis kysellään ihan normaalin yritystapaamisen yhteydessä, että ei järjestetä tyypillisesti mitään erillistä ESG-tenttiä, vaan keskustellaan asioista, jotka on taloudellisesti merkityksellisiä. Niin onko sillä vaikutusta siihen yritykseen, mitä me kysytään. Mä oon niin kuin alusta alkaen kirjoittanut ja sanonut, että kun me tavataan yrityksen johtoa, niin se on jo sitä niin kuin yhden tyyppistä vaikuttamista. Ja mun ajatusmaailmassa, jos mä kysyn jotain omistajana, niin se vaikuttaa siihen yritykseen, koska yritys saa niin kuin signaalin, että tuo on kiinnostunut tuosta asiasta ja se on omistaja, niin meidänkin täytyy olla siitä kiinnostunut. Onko tämä totta? Joo, kyllä mun mielestä toi on kyllä totta, ja kyllä silloin ehdottomasti niin kun, ainakin se palaute, mitä mä oon niin kun saanut ja mitä niistä siis yleensä sellainen, mulla oli aina joku järjestelmä, mihin me pistettiin aina niin kun nämä kokouksen niin kun tavallaan notesit, että mistä siellä keskusteltiin. Joo. Ja sitten niitä käytettiin myös sillä tavalla, että niitä ihan oikeasti vedettiin sitten niin kuin vuosikertomuksia, että nämä ja nämä asiat tänä vuonna niin kuin keskustelutti yhtiön sijoittajien kanssa, ja se oli ESG-puoli erikseen. Ja sitten sitä käytettiin myös tällaisiin, kun tehtiin tällaista ESG, niin kuin skannattiin sitä, että mitä mieltä eri tätä stakeholderit oli asioista, niin sehän tuli sitten siellä niin kuin sijoittajien mielipiteet, että sijoittajat kysyy näitä asioita. Joo. Ja sitten mähän kuulin meidän talousjohtajan johtoryhmään, ja siellähän mä sitten joka kvartaalikokouksessa ja sitten niissä, kun tuli kvartaalitulos, ja sitten mä aina kerroin, että mitkä on ne aiheet, mistä niin kuin keskusteltiin ja mistä on keskusteltu. Ja samoin sitten niin kuin tänne ESG-osastolle mä sitten niin kuin kerroin, että mitkä on nämä ESG-aiheet, mistä puhutaan. Just. Miten selvää se yleensä on, että milloin sijoittaja kysyy vaan, koska ei tiedä ja haluaisi tietää, ja milloin haluaa vaikuttaa. Mä yhdessä seminaarissa yksi tällainen iso sijoittaja selitti, että heillä on kolmenlaisia kysymyksiä, joilla he kaikille yrittää vaikuttaa. Et yksi on niin kuin kysyy vaan tyyli, että no mitäs teette tälle, niin kuin, miten vaikka huolehditte ihmisoikeuksista. Ja sitten toka on tällainen pyyntö, että voisitteko te nyt tälle lapsityövoimalle tehdä jotakin. Ja kolmas sitten se, että me myydään kaikki osakkeet pois, jos ette nyt äkkiä korjaa tätä asiaa. Että kuinka paljon näitä erityyppisiä, että onko se huomaa tällaista jaottelua, ja kuinka paljon näitä erityyppisiä kysymyksiä tulee, ja
ja tavallaan, että onko se selvää, mitä sijoittaja oikein ajaa? Plus ehkä samaan vielä, että kun mainitsin tuon kysymysten kyselyn yhtenä vaikuttamisen tapana, niin minkälaisia muita vaikuttamisen keinoja sä oot niinku kohdannut? Kyllä siis tuolla tavalla, kyllä niitä voi ehdottomasti niin kuin nähdä, että mikä se on niin kuin se, tavallaan se vakavuusaste niissä kysymyksissä. Ja sitten siellähän tulee niin kuin joillekinhan ihan sellaisia niin kuin vuosittaisia, että he tulee niin kuin kysymyspatterista, että heidän täytyy niin kuin, tavallaan heidän oman hallinnonsa takia tietyt asiat niin kuin katsoa, että he ovat niin kuin kysyneet ja käyneet läpi, jotka on niin kuin tärkeä esimerkiksi sen rahaston puolesta. Niin kuin, että se on niin kuin vaikka niin kuin fundamentaalinen asia sille rahastolle. Ja sitten mulle tulee kyllä mieleen yksi sellainen kirje, mikä oli niin kuin tullut sanotaan ehkä 5 vuotta sitten. Tai 6 vuotta sitten, missä just kerrottiin, että joo, että me ollaan nyt niin kuin myyty osa teidän osakkeista, että me ollaan nyt havaittu, että metsäteollisuudessa on suuret päästöt. Ja, ja se tuli Hollannista. Okay. Ja ne oli käyttänyt sellaista pientä englantilaista yhtiöä, joka niin kuin oli heidän neuvonantajansa näissä päästöissä. Okay. Siinä oli sellainen pieni fundamentaalinen asia niin kuin jäänyt huomaamatta, että kun ne on niin kuin perustuu, ne osahan näistä on niin kuin tällaisia niin kuin siis tavallaan, että se on siinä hiilidioksidisyklissä niistä päästöistä, että, että kun ne päästetään, niin sitten sit metsä kasvaa ja se ottaa sen hiilidioksidia ja sitten se tulee uudestaan se puu sinne tehtaalle ja sitten tehdään joku tuote. Eli se on niinku tämmöinen photogenic päästö, eli että sitä ei lasketa niinku niihin päästöihin. Joo, mä oon kanssa vetänyt niitä lukuja, niissä oli hirveän erilaisia eri palveluntarjot laski niitä, että jotkut just laski mukaan näitä biogeenisiä päästöjä. Joo. Kyllä. Ja se oli niinku sellainen. No, sitten me tehtiin, että ensinnäkin mä soitin hänelle ja sanoin sille, että hei, oot sä niinku vakavissa siihen, että näin. Ja sanoit, ja sitten ne sanoi, että joo, että nyt me myydään loput, jos te ette tee mitään. Ja sitten mä soitin sille ja sitten sanoin, että että kyllä se nyt taisi olla aika huono kirje, että mä oon saanut muitakin näitä soittajia. ne oli lähettänyt kaikille Euroopan metsäteollisuusyhtiölle ne. Ja sitten tehtiin niinku ihan tällainen virallinen kirje, missä kerrottiin sitten tämä biologinen mekanismi niiden päästöjen takana. Ja sen jälkeen mä en usko, että ne enää myi, mutta ei ne ollut kauhean aktiivisesti enää yhteydessäkään. Voi ei. Eikä varmaan ostanut takaskaan. Tai tarina ei kertonut sitä. Tarina ei kerro sitä, että millä tavalla me niinku tällaisia hallintarekisterissä olevia osakkeenomistajia saa selville, niin me tehtiin niinku pari kertaa vuodessa tällainen kartoitus, että ketkä niinku omistaa sitä hallintarekisteristä. Eli kyllä se nyt siellä näki sen, että mitä se teki, mutta sehän ei ole ihan niinku aina päivän päälle se tulos siinä. Ja se on oikeasti ihan tosi vaikeaa niitä päästölukuja tulkita, just kun toimet laskee eri tavalla ja sitten siellä Excel-seuranta, no mistä tämä luku tulee, miksi tämä eri, mistä yritys raportoi ja muuta. Sympatiat heidän puolellaan. Niin, mutta tämä on mun mielestä just sen takia, että se raportoinnin pitäisi kehittyä niin kuin luotettavammaksi. Mm. Että ei tarvitse niin kuin nojautua sellaisiin neuvonantajiin, jotka on aika pieniä yhtiöitä, valtavasti pitäisi katsoa asioita ja ymmärtää niitä ja antaa neuvoja. Että se ei vaan niin kuin toimi. Että ne on niin isoja asioita, että siinä täytyy olla todellakin iso organisaatio, joka kykenee siinä olemaan niin kuin relevantti neuvonantaja. Mitäs sitten, jos sijoittaja haluaa, että yritys muuttaa strategista suuntaansa, että onko se niin kuin miten ok ja miten tätä asiaa, niin kuin, että onko tämä miten tyypillistä, että joku lähtee ilmaiseen tällaista, nyt pitäisi tehdä isoja muutoksia ja kuunnellaanko sitä? No joo, aktivistisijoittajat tietenkin voi niin kuin tulla tekemään tämmöisiä ehdotuksia, mutta tietysti mä tuun siinä mielessä vähän huonosta yhtiöstä, koska meillä on oli niin kuin 2 isoa omistajaa, jolla oli 51% äänistä. Joo. Se ei ole sillä tavalla helppo niin kuin aktivistin vaikuttaa, mutta en mä tarkoita sitä, että ei tulisi niin kuin tällaisia, en mä usko, ehkä
niin kuin mä sanoin, että se oli ultimate sustainable industry, eli että se oli niin, niin hyvät lähtökohdat, että se oli vaan, että nämä asiat piti niin kuin hyvin hoitaa, ettei niin kuin tavallaan sitten tämmöiset ESG-riskit niin kuin laukee, mutta että se perusperiaatehan on äärimmäisen hyvä, että se ei ole niin kuin mikään kivihiiliyhtiö, niin kuin ilmastonmuutoksen kannalta niin kuin heikko argumentti siinä, että tässähän on niin kuin vahva argumentti niin kuin ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi niin kuin sijoittaa tähän yhtiöön. Kyllä siellä on sellaisia, niin kuin, että musta ne on enemmänkin ei strategian muutoksia, vaan niin kuin sellaisia tiettyjä asioita, että miten asioita hoidetaan ja miten tämä on niin kuin tehty. Mutta mun mielestä metsäteollisuus on tehnyt kyllä niin kuin hyvää työtä siinä, että miten on niin kuin selitetty sitä, että minkälaista se metsänhoito on. Ja jatkaa varmaankin sitä työtä, sitä varmasti aina joutuu tekemään. Mutta että se on kyllä niin kuin tullut se ymmärryksi paremmiksi niiden metsien merkityksessä esimerkiksi ilmastonmuutoksen suhteen ja minkälaisia metsänhoitotapoja on. Miten sä nyt, jos sä ajattelet niin kuin yleisesti aloja, että jos sijoittaja haluaisi johon niin kuin vaikuttaa, niin tavallaan, että onko se vaan ne aktivistisijoittajat sit, jotka lähtee niitä strategisia muutoksia sitten ajamaan? No kyllä niin kuin, varmasti siihen tapaan niin kuin tehdä ESG:tä ennen tätä raportointijärjestelmää, niin sijoittajilla varmasti oli vaikutusta siihen, että minkälaista tietoa he haluaisi, että sillä siihen raportointiin niin kuin pystyi aikaisemmin vaikuttaa, mutta että kun sen sai standardoiduksi niin hyvin, että se ottaisi, niin kuin pitäisi huolen siitä niin kuin sitä tiedon tarpeesta. Sitten siellä voi olla joku tällainen niin kuin investointipankitkin tekee taloudellista analyysiä, niin voi tehdä sitä ESG-analyysiä, kunhan se data on niin kuin siellä kaikilla vertailukelpoista ja samanlaatuista, että se on verifioitua, että se on niin kuin luotettavaa. Niin sittenhän siellä voi olla joku tällainen kolmas osapuoli, joka niin kuin auttaa sijoittajaa niin kuin analysoimaan sitä. Aivan. Mutta se on ollut tavallaan tietyllä tavalla äärettömän niin kuin eettisesti kestämätöntä, että nämä tällaiset verifiointiyhtiöt niin tulee yhtiölle ja sanoo, että täyttäkää meille nämä kaikki meidän tiedot tänne ja me halutaan ne näin, eikä me haluta niitä noin. Ja jos te ette täytä, niin sitten me tehdään analyysi ilman teidän inputtia. Aivan varua. niin, ja sitten sä puhut ESG. Aivan. Ja sitten jos näitä tulee 20 kuukaudessa, juuri nimenomaan. Ja sitten se vie niinku osakkeenomistajilta rahaa, niinku kyllä, tavallaan, että siellä pitää olla niinku niin monta erilaista raportointistriimiä kuin joku haluaa. Joo. Että se on ihan oikeasti ollut eettisesti kestämätöntä. Joo. Mutta työllistävä vaikutus. En tiedä, onko se ihan positiivinen asia tässä mikä ne rahoilla niistä työllistetään? Se omistaja maksaa yhtiölle, että se tekee, sitten se maksaa sille analyysifirmalle. Miten taksonomia on näkynyt tässä viimeisen parin vuoden aikana niin kuin sijoittajasuhteissa? Mä sain jossain vaiheessa niin kuin tyyliin vuosi sitten kautta rantaa vähän niin kuin yrityksiltä kyselyjä, että no miten te tuutte nyt katsoa sitä taksonomian mukaisuutta. Ja niistä niin kuin selvästi paisto osassa, jos mä sanon hätä, niin voi vähän liioitella, mutta huoli siitä, että jos heidän toimiala nyt saattoi olla sellaista, että siellä ei ole edes taksonomia kelpoisuutta, jolloin ei voi olla taksonomian mukaista liiketoimintaa, niin että sijoittaako kukaan enää heidän yhtiöön? Niin kuin. Itse mä ajattelen, että on ehkä vähän lientynyt tämä huoli ja ymmärretään paremmin, mitä se taksonomia tarkoittaa ja vain pieni osa taloudesta voi olla taksonomian mukaista, mutta onko sulla jotain tämän tyyppistä niin kuin havaintoa? Mä oon ihan täysin samaa mieltä sun kanssa. Siis se tuli niin kuin se taksonomia, tavallaan se määritelmän tuleminen ja se koodisto, niin se kesti tosi kauan. Sieltä tuli erityyppisiä, niin kuin, kukaan ei oikein ymmärtänyt sitä. Että se oli hirveän sekavaa. Ja sitten oliko siellä, mä luulen, että niin kuin, tavallaan pankkipuoli teki sitä aika niin kuin omissa oloissaan, että otettiin, kuinka paljon niin kuin teollisuutta otettiin siihen mukaan. No sitten mä luulen kyllä nyt, että kun sitä ruvetaan vähitellen implementoimaan, niin ihmiset ymmärtää niin kuin paremmin sitä. Joo. Mutta nimenomaan, siis siellähän puuttuu niin kuin paljon sellaisia isoja asioita, jotka ehkä kannattaisi olla siellä taksonomiassa mukana. Kyllä.
Et se on niinku, tietysti tässä pitää olla vähän armollinenkin, että asiathan, nämä isoja asioita, niiden kehittäminen vie aikaa. Ja jostakin se on aloitettava ja sitten niinku, eikä vetää niinku liian dramaattisia johtopäätöksiä, niin kuin tämä yksi sijoittaja oli tehnyt siitä, niistä metsäteollisuuden päästöistä, että niinku ymmärtää se asia riittävän hyvin. Joo. Sitten rahan vastuu podissa voitaisiin siirtyä seuraavaan aiheeseen, eli puhua ESG:stä palkitsemisessa. Ja tämä on itse asiassa sellainen aihe, mistä me ollaan kyllä mietitty pitempään, mutta itse asiassa sä ehdotit tätä meille sosiaalisessa mediassa yhden jakson yhteydessä, kun me ollaan puhuttu parinkin kertaa hallituksessa olevasta vastuusosaamisesta, ja sä sanoit, että joo, että tämä on tärkeää, mutta että miten se palkitseminen, ja ihan mielellään kuulisi enemmän, että kenen palkitsemisessa sun mielestä se ESG pitäisi olla, että onko se ylin johto vai koko henkilöstö, ja mikä olisi niin kuin millä tavalla? Niin. Kyllä se täytyy lähteä sieltä ylhäältä, mutta sitten se menee niin kuin kyllä koko organisaation läpi. Että kyllä se siis liike-elämässä se muutoksen ajuri on se, myös se, minkälaisen korvauksen asioista saa. Niin. Ja se ohjaa sitä toimintaa, mihin se asia menee. Niin kuin mä puhuin tämän säännöstelyn kautta, että sä saat sitä, mitä sä mittaat. Mm. Eli tavallaan nyt kun sä palkitset, niin sä saat sitä. Mm. Ja siinähän on tosi tarkka niin kuin miettiminen, että jos se nyt kauheasti, niin kuin jo, tai ehkä se voi olla niin kuin vuosittain se vaihtuu se, että okay, tänä niin. vuonna pitäisi niin kuin tämä asia korjata. Mm. Nyt laitetaan ne paukut sinne, sitten seuraavana sitten se asia saadaan ehkä jotenkin, no sitten se asia taas kehittyy, no sitten tulee joku toinen asia. Mm. Että kyllä se on niin kuin, kyllä mä näkisin, että se lähtee sieltä ihan niin kuin ylimmästä johdosta ja sitten se menee niin kuin alaspäin se palkitseminen, että se pitäisi olla niin kuin läpi sen organisaation. Tässä riittää varmasti vielä työsarkaa aika monellakin yhtiöllä, ainakin siinä niin kuin ruohonjuuritason. Ja mittareiden valinta, se on toki yhtiökohtaista ja varsinkin toimialakohtaista. Mutta ehkä nämä mainittu usein otteeseen, tämä raportointi tulee kehittymään, niin sieltä saadaan dataa sitten, joka on luotettavampaa ja vertailukelpoista. Niin näinhän se on, niin kuin sanoit, että sitä saadaan, mitä mitataan. Mutta kyllä vaikka yritetäänkin nykyään vähän toisin väittää, mutta seison yhä sen takana, että raha on maailman paras motivaattori. Niin on muitakin motivaattoreita, en kiellä sitä, mutta raha ohjaa ihmisen toimintaa kuitenkin aika paljon, niin sillä niitä asioita pystytään kehittämään. Niin, ja sitten sä ajattelet se, että tämmöisen osakeyhtiö, niin kyllähän se niin kun on tarkoitus tuottaa voittoa, eli se on niin kun se perusedellytys siellä, niin sittenhän sinne hakeutuu tietyn tyyppiset ihmiset, joille se raha on niin kun tärkeää, ja silloin se on niin kun semmoinen kannustin ja motivaattori tehdä muutoksia. Kyseleekö sijoittaa tästä asiasta, että miten se ESG näkyy palkitsemisessa? Kyselee paljon, joo. Sehän oli 10 vuotta sitten semmoinen vähän niin kuin happotesti, että onko se ESG, sä kysyt toimitusjohtaja, että onko ESG teille tärkeää, on, se on tosi tärkeää, ja no miten se näkyy palkitsemisessa, no ollaan sitä mietitty. No ehkä jo voi mennä enemmän kuin 10 vuotta taaksepäin, mutta näin se meni, ja sitten kun se on siellä palkitsemisessa mukana, niin se on aitoa. Mutta sä sanoit just sen pointin siihen, minkä takia on sitä mietitty. Että siinä on varmaankin oikeasti mietitty niitä indikaattoreita, Kyllä. Että se niiden niin kuin miettiminen ei ole kovin helppoa. Että viimeinen homma, mitä mä tein, niin oli nämä biodiversiteettimittausjärjestelmät, mitä me mietittiin. Just. Missä mä olin niin kuin mukana siinä työssä. Aivan. Ja sitten se on tosi vaikea saada vielä laadullista tai kvantifioitavaa mittaria, että jotain CO2 tai ilmastoliiketoiminnan osuutta nyt ehkä voikin kvantifioida, mutta sitten jos haluaa kvantifioida jotakin tai mitä jotakin muuta, niin että riittääkö se, että on vai ei ole. Ei ole tehty vai miten niin kuin hyvin. Niin, että toi oli just se pointti, että tuommoinen just toi ilmastomittaaminen, niin se on niin kuin tosi pitkällä jo. Mm. Siinä niin kuin lasketaan, nyt osataan laskea scope 1, 2 ja 3, toivottavasti jossakin vaiheessa 4, että saadaan se koko niin kuin carbon handprint laskettua. Mm. Että siinä tulisi tämmöinen kansainvälisesti hyväksytty laskentatapa sille scope 4:lle.
Ja sitten tavallaan, ja sehän on globaali ilmiö. Kun joku, joltakin tulee päästöä, niin me kaikki siitä niin kuin, saadaan se vaikutus itsellemme. Mutta sitten jos ajattelet biodiversiteettiä, joka on aivan niin kuin lokaali ja niin kuin, aivan erilainen eri maan osissa, erilaisia niin kuin mittareita. Ja siinä musta on ollut aika kiva, mielenkiintoista, kun sijoittajat on niin kuin pyytänyt niin kuin suurin piirtein niin kuin jotenkin eliöiden laskemista jollakin alueella. Ja mitäs sitten tehdään? Niin, ja sitten tavallaan sit joku metsätilus lähtee siitä, että sä luot niin kuin sen alustan, missä ne eliöt voivat niin kuin elää. Mutta se sijoittaja niin kuin ajattelee, että okei, no joku sanoo, että mulla on näin ja näin monta hehtaariasta alustaa, missä ne voi elää, mutta sijoittaja haluaa niin kuin nähdä, että no kuinka paljon siellä on nyt eliöitä, että saadaan niin kuin se, että mikä se on se oikea vaikutus. Niin. Että ne on hirveän hankalia asioita. No varmasti. Itse paininut saman asian kanssa, koska tietenkin on niin kuin selvää, että haluttaisiin tuotteita, vaikka rahastoja, jotka huomioi biodiversiteetin ja jotenkin niin kuin taklaa sitä, mutta verrattuna niin kuin päästöt on niin kuin helppo juttu, mutta tämä on niin monimutkainen kenttä, että on niin kuin vaikeeta. Mutta kyllä tämä on tämä sijoittajan ajatusmaailma muuttunut aika paljon, jos mennään sitten vaikka, itse en ollut ihan vielä 30 vuotta sitten näissä hommissa, mutta jos 30 vuotta takaperin joku sijoittaja kuulisi, että tällä hetkellä sijoittaja on kiinnostunut, paljonko jotain eliötä on tietyllä alueella, niin se voisi kyllä miettiä, että mitä on tapahtunut. Mutta mä ajattelen sitä mun miniprojektia, sitä biodiversiteettiprojektia, mitä mun siskojen kanssa teen, niin sinne tulee se biologi niin kun katsoo niitä suojeltuja lehtoja. Ja katso, että mitä sieltä on, mitä ne on syönyt se karja sieltä, että pääseekö ne, niin kuin ne alkuperäiskasvit sieltä niin kuin kasvamaan. Aivan. Se on hirveän, siinä saadaan täystyöllisyys aikaa. Kyllä. Ja olisiko siinä ollut mielenkiintoista keskustelua tässä ja mielenkiintoiset aiheet, olisi voinut jatkaa juttua pidempäänkin. Olisiko sinulla vielä jotain, mitä haluaisit kertoa, mitä ei ole tajuttu kysyä tässä. No mä tiedän, ehkä sellainen asia, mistä mun mielestä me ollaan joskus juteltukin sivumenne ainakin, että tämähän tulee niin kuin tavallaan tämä ESG niin kuin sellaisena, se on hyvin ajankohtaista, se on niin kuin aikasidonnaista tietyllä tavalla, että minkälaisia ilmiöitä niin kuin maailmassa on. Ja jos ajattelee nyt sitten esimerkiksi tätä Ukrainan uutta hyökkäyssotavaihetta, joka alkoi helmikuussa, niin ehkä semmoinen niin kuin öljyyhtiöihin taas niin kuin sai hyviä tuloksia ja kivihiilikin löysi niin kuin jotain uutta elämää ja muuta, mutta toisaalta sitten toivottavasti se nopeuttaa tätä vihreää siirtymää, että nämä menee niin kuin, riippuu mikä se aikaperspektiivi on, että mikä sen ESG:n merkitys on. Aivan. Ja miten tärkeäksi se niin kuin nousee, että mä oon kyllä nähnyt aikaisemminkin ilman tämmöistä näin dramaattista niin kuin, eli esimerkiksi silloin kun oli tämä 2008, kun oli tämä finanssikriisi, niin silloin ESG ei ollut ehkä niin kuin semmoinen ensimmäinen aihe, mistä niin kuin puhuttiin, että silloin katsottiin niin kuin tasetta ja kassavirtaa. Pitää paikkansa, mutta finanssikriisissä hyvän ESG-arvosanan yhtiöt performoi paremmin kuin huonot, koska ne oli vakaampia ja ne tunnettiin ehkä paremmin ja vähemmän riskialtteita. Mutta joo, sykleissä menee ja teemoja tulee uusia. Ja kyllä se Pariisin sopimus silloin nosti taas se ilmaston vakavuusasteet, kun 2012 oli siellä vastuunsijoittamisen yhdistyksen Finsimi-tilaisuudessa ensimmäistä kertaa, silloin on 20 ihmistä ja aika pian alettiin miettiä, että seminaarissa voitaisiin keskustella tästä, että onko ilmastonmuutos totta vai ei. Kyllä. Mikä varmaan ehkä silloin olikin sellainen tarpeellinen keskustelu sitten käydä, mutta enää ei ehkä tällaista tulisi mieleen. Joo, hyvä. Kiitos sulle, että tulit meidän vieraaksi tänne. Ja mites meillä on yleensä tässä lopussa ollut sitaatti, niin olisiko Tiinalla heittää jotain? Sä luet paljon ja sulla on sitaatteja runsaasti, mistä valita, niin mikä me saadaan tänään kuulla? No tällä kertaa mä en lähtenyt merta edemmäs katsomaan, vaan lainaan mun isääni, joka on sanonut, jos se ei toimi, täytyy tehdä muutos. Se on aika yksiselitteinen ja helposti ymmärrettävissä, että älä hakkaa päätä seinään, tee muutos. Toimii eri tavalla, niin asiat toimii. Tälleen mä sen tulkitsisin ehkä.
Haluaisi Ulla yrittää tulkita omalla tavallaan? No mun mielestä se on mulle tällä hetkellä hyvin aiheellinen, että mä oon niin kuin just muutoksen edessä ja uuden edessä, että tosi, tosi mielenkiintoista syksyä tässä odottelen. Aivan, tsemppiä sinne uusiin juttuihin. Sitten. Kiitos. Sitten, joo, kiitos. Tämä oli tosi mielenkiintoista, kun tulit meidän vieraksi. Joo, oli mukava käydä. Lopuksi vielä keskustelun aiheita, kysymyksiä muutama, eli rahan vastuu hashtagillä voi laittaa kysymyksiä meille ja sitten me heitetään muutama täky tässä mistä voi keskustella. Heitäkö sä vaikka ekan sinne? Joo, eli onko se hyvä juttu, että sijoittaja pyrkii vaikuttaa yrityksiin ja jos niin milloin on tai milloin ei? Miten sä näet sijoittajasuhteiden roolin niin kun, jos olet piensijoittaja, niin käytätkö heidän palveluita ja kaipaatko enemmän vai vähemmän niitä palveluita? Haluatko sä heittää Joo. jonkun? No mä haluan sellaista, missä mä tiedän, että tästä tulee kiihkeitä keskustelua, että minkälaista on hyvä metsänhoito sijoittajan kannalta? Kiitos. Kiitos.